vastausta, että sekin tuo hankaluutta. Ja se on kyllä, mitä mä oon ymmärtänyt, niin hyvän tää Forsbergin vastustaja, niin ihan niinku lupaava kaveri ja herkästi liikkuu. Sebastian Johansson vastaan Daniel Forsberg. Ja siniseen kulmaan nousee Daniel Forsberg. Daniel Forsberg, hänellä ottelu Akonia vastaan peruuntui ja Johansson tuli paikkomieheksi. Forsbergilla ikää 33 vuotta. Tainyrkkeilypuolella lista 18,6, 180 senttiä miehellä pituutta. Turku Muay Thai on seura. King of Kings-organisaation keskisarjan maailmanmestari Combat Press-lehden mukaan siis rankattu maailman 10. parhaaksi tainyrkkeilijäksi. 3 kertaa tainyrkkeilyn Suomen mestari, 1 kerran SM3, tainyrkkeilyn MM3 ja tämä mies voitti Makan pisteen toukokuussa. Ja Makahan on tänään sitten Tuuma-Jussia vastaan myöhemmin tulessa. Ja kun tiedetään se, että Maka 193 nyt vastustaja semmonen parimetrinen, niin kyllä se kielii siitä, että Forsberg on tottunut ottamaan noita pitkähuiskeita kavereita vastaan, mutta katsotaan mikä päivän kunto ja toisaalta Forsberg tulee tähän otteluun niin kuin nyt niillä niin sanotulla treenipainoilla, että sun ei tarvi vetää painoja, että nyt siellä ainakin pitäisi olla voimaa. Joo, se on kyllä totta, että katsotaan, mielenkiintoinen matsi tulossa. Ja punaisen kulmaan nousee Sebastian Johansson! Mielenkiintoinen kamppailu Suomi-Matsi ja sitten vielä on niinku sali vastaan sali. Turku Muay Thai vastaan Finfighters Gym ja Turku Muay Thai tainyrkkeilyn perinteinen sali, mutta nykyisinhän eri salit, eri ottelijat tekee paljon yhteistyötä ja sparrataan, autetaan toinen toisia, mutta Finfighters Gym ennen kaikkea on niinku vapari sali salina niinku tunnettu ja kyllähän on isokokoinen kaveri, urheilullinen ja katsottiin tossa aamullakin kun kaveri tuolla käppäili niissä tapahtumissa ja niissä aamuottelijakokouksissa, niin on urheilullisen näköinen ukko. Joo, kyllä oli todella iso ja atleettinen, kun tuolla tuli vastaan. Ja kattelin just jotain pätkiä, että aika herkästi kumminkin liikkuu ja silleen, että yleensä tämmöiset isot miehet on aika huonot jalat. Ja mä näin semmoisen videon, missä löi pistareita, niin näytti kyllä hyvältä. Se on aina paha, kun noin iso kaveri liikkuu ja lyö nopeasti. Nyrkkeilyvalmentaja, legenda edesmennyt Elis Aski, niin hän aina etsi semmoista isokokoista ottelijaa. Ja jos Elis olisi tänään täällä, niin jos Sebastian Johansson antaa ne hyvät näytteet, niin hän olisi heti allekirjoittanut sopimuksen. Mutta tää on näytöpaikka Sebastian Johanssonille. Joku nyrkkeilypromoottori, kun hänet bongaa, niin sitten vapari voi jäädä vähän taka-alalle. Menee ja tiedä, mutta kohta se nähdään, minkälainen mies on tositoimissa. Mutta on kokenut hänellä toi vastustaja tänään. Puhuit noista kohokoukuista, niin siinä voisi olla yksi ase Sebastian Johanssonille lyödä tuot kaukaa, tietysti suoria. Ja käsikirjoituksen mukaan voisi kuvitella Daniel Forsberg U-väistöllä pyrkii tulemaan taas lähelle omalle etäisyydelle ja sitten tavallaan siinä räjähtämään useamman lyönnin kombinaatiolla. Mutta selkeä koko ero. Joo, se tulee. Tää on nyt mielenkiintoista nähdä vähän millä taktiikalla Forsberg lähtee tähän. Et lähteekö se painaa päälle? Mä veikkaan, että ei välttämättä lähde. Et se voi myös hyvä olla tommonen pitkä, yrittää saada tulemaan. Kuten kuvista nähdään, niin nyt on 2 vasuria vastakkain ja
Jokuhan on sanonut joskus, että vasenkätinen ja oikeakätinen kun ottelee, niin se on huono matsi. Ja sitten kun on kaksi vasuria, niin siitä ei tule matsia ollenkaan. Mutta tästä näyttää tuleva ja Forsberg käy heti mustissa hanskoissa vähän testaamassa kaveri poskipäiden kestävyyttä. Lyö sieltä ne koukut, mutta onhan tuossa ruutia tuossa Johanssonin vedossa. Pitkän matkaa yli 100-kilonen hukko ja katsotaan miten ehtii ja saako sitten ladattua tuolta kaukaa jonkun pitkän suoran. Joo, ja tuo on aina paha silloin, kun nämä on kaksi vasuria vastakkain, niin tuo takimainen, kun se pääsee lyömään tosta yli. Sehän on sama kuin kaksi oikeakätistä ottaa, mutta kun vasureita on niin paljon vähemmän, kyllä, niin ne ei ole tottunut siihen. Ja molemmilla näyttää olevan hyvä takakäsi. Mutta tosi rennon olosesti tää Johansson on tossa kädet alhaalla ja Forsberg mustissa hanskoissa pyrkii tuohon lähelle ja sitten kovat koukut sinne ylös. Mutta ei ole Hapsingissä yhtään Sebastian Johansson. Hän on vasta 26-vuotias, mutta tietysti aika leuka pystyssä sinne tulee. Ja kun tiedetään tuo Forsbergin kyky pamauttaa, niin siellä voi tapahtua. Ja siinä ei ole osa yleisöstä luulee, että tuleeko luvunlasku, mutta ei ollut luvunlaskutilanne. Kyllä silti taisi ehkä osua tuonne, en ole ihan varma. No ei, kyllä Forsberg hyvin on toipunut, jos osui tuolla. No ehkä se oli enemmän kompastumista. Joo. Mutta tarkkana pitää Johanssonin olla noiden koukkujen kanssa. Joo, hankaluutta. Kyllä pituus selvästi tuottaa hankaluuksia, että Johansson osaa kyllä olla tuolla omalla etäisyydellä ja hyvin toi. Ja sitten herkillä jaloilla alta pois. Joo, joo. Oho, ja taas on siellä Daniel Forsberg kumossa. Se oli työntö tonne rintakehään. Ja siitä tuomari myös huomauttaa. Mutta ei ole helppo iltapuhde Daniel Forsbergillekaan. Nyt tulee tuohon lähelle, mutta sieltä paukkuu myös omissa. Joo, kyllä se kumminkin Johanssonkin on aika tolleen kädet alhaalla ja aukinainen. Et kyllä sieltä, vaikka se hyvin pelailee tuolla etukädellä ja tosta. Kyllä se hyvin Johansson vetää tuo aina kun se osaa pitää tuota etäisyyttä, käyttää hyvin. Joo, ja isoksi mieheksi aika herkillä jaloilla päkkiöillä ja sitten lyö tuolta vähän erikoisista kulmista ja on ollut osuvampi, saa enemmän osumia, että Daniel Forsberg kyllä lataa noita kovia, hakee niitä täydellisiä pommeja ja hakee sitä, että kaveri nukahtaa, mutta maksaa hinta aina kun tulee tuohon lähelle. Joo, niin on, että kyllä tää oli Johanssonin erä selvästi, että Forsberg hyvin, se ei oikein löytänyt niin kuin toi pituus ja toi etäisyys oli Johanssonilla selkeästi parempi. Ja niin kuin mä vähän ajattelin, että kyllä tää koko ero näkyy siis, että ollaan niin kuin oikeasti eri sarjan kavereita, että sen huomaa tässä. Että niin ja Sebastian Johansson vielä niin kuin on pitkä. Että niin just se, että se tavallaan siinä on se pituusero, mutta sitten on painoero. Myös se painoero, mitä ei kuuluisi olla silleen periaatteessa kamppailu-urheilussa. Se tuottaa tähän kyllä selvästi hankaluuksia. Se on muuten jännä sit kun mennään noihin pikkusarjoihin, että jos ajatellaan, että niin kuin ennen vanhaa painoluokat miten meni, että meetkö sä 5-4 vai 5-7? Sehän voi tuntua ihan hassut, että 3 kiloa, eihän siinä ole mitään, mutta siinä todellakin on. Joo. Että niin jo siinäkin niin kuin muutamissa kiloissa, niin 3 kilossa, niin siinä on tosi paljon ero niin kuin voiman, kuinka lujaa lyödään ja niin edelleen. Mutta sitten tietysti painosarjat, niin se kilon välinen määrä, niin se on eri sitten, kun tullaan isoihin sarjoihin. Ja yleensä silloin, kun valokuvaajat tulee noiden putkien kanssa ihan lähelle kesken matsin tohon, niin eikö se ole sellainen olo, että ne on aistinut, että tyrmäys tulee ja haluaa sen parhaan lehtikuvan. Ja nyt tässä on näitä pitkiä putkia ympäri tätä kehää. Joo, ne vähän tässä meidän edessä, mutta onneksi nähdään tässä screeniltä. Mutta joo, kyllä tässä on odotettavissa, että kohta voi tapahtua jotain. Hyvä kohokoukku tulee Forsbergilta, Sebastian Johanssonilta sieltä. Ja toi on pitkän kaverin ase. Etumainen sinne ulos pysäytetään ja sitten taemainen nostetaan alhaalta ylöspäin. Tos hyvin tuo Johansson ottaa pientä pomppua, niin aika ketterästi liikkuu. Kyllä tässä Oho, nyt sattu. Oi, ja nyt menikö se polvi, missä on teippi. Se oli aika
kireen näköinen ilme tällä hetkellä Sebastian Johanssonilla ja sieltä tulee joku voimasana ja ettei vaan nyt sitten tää ottelu hänen kannaltaan päädy tämmöiseen loukkaantumiseen. Joo. Mut pahalta näyttää. Joo, kyllä se taitaa olla. Ja juuri se polvi, missä on ollut kipuja. Joo, kato. Katsotaan, antaako se nyt hetken huilaa. Kyllä se on vaikea jatkaa, jos nyt näyttää oikeasti aika pahalta toi polvi. Se ei sille pysty varaa painoon, niin nyt tulee lääkäri. No nyt siellä testataan, että pystyykö varaamaan painoa ja aika pahalta näyttää kyllä tällä hetkellä. Kyllä se on vaikea jatkaa nyrkkeilyä, jos et sä pysty oikein liikkumaan. Mutta haluaa yrittää, yrittää. Pitää olla sit jalat maassa. Joo, ei paljon voi enää tanssia alta pois ja ton tilanteen käyttää kaveri heti hyväkseen ja tulee sieltä lyömään Daniel Forsberg kovia koukkuja. Ja nythän kyllä riisutaan Johanssonilta yksi ase pois, joutuu käytännössä steppaamaan ja seisomaan ja lyöntihän lähtee, niin kuin Niko tiedät tuolta jaloista, niin sit se joudut vähän niin kuin käsillä, mutta lähtee hyvin taistelemaan. Joo, ja hyvin tuo Johanssonkin, se pyöräyttää tolleen vähän niin kuin kädellä vaan, mutta se tulee kovaa ja nyt sen on pakko jäädä tohon ja lyödä aina vastaan. Se ei voi liikkua. Ei yhtään. Voi. Ja nyt taas Forsberg tietysti pitäisi käyttää tää hyväksi ja painaa vaan päälle ja pakottaa. No joo, ja nyt joutuu taas nojaamaan ja juttelee vähän valmentajienkin kanssa, että mitkä kivut siellä polvessa oikein on ja kuinka rikki se on. Odottaa siinä edelleen suorilla jaloilla ja sieltä tökkii osumia ja Daniel Forsberg pyrkii tonne lähelle, mutta ei ole vielä päässyt lyömään ihan semmoista täydellistä koukkua. Ei, ja hyvin se pystyy tossa, vaikka niin kuin nyt mä yrittäisin ehkä, ettei liikkuisi suunnilleen yhtään, koska toikin toimii ihan hyvin, näin, niin kuin tuossa huomataan. Kyllä. No nyt se alkaa pomppia tossa. Oi, ja sieltä kaukaa suorat ja taas osumia. Se on, kun se kädet alhaalla, niin ne tulee rennosti ja ne tulee pahoista kulmista. Et vaikka sä silloin oot aina, sä oot vähän auki, mutta se on myös vaikea vastustajalle. Ja nyt polvi maahan ja tuomari laittaa homman poikki. Ikävä kyllä Sebastian Johansson, joka meidän kirjanpidossa johti tätä ottelua, niin ei pysty jatkamaan. Toi valmiiksi kipeä polvi, niin se meni tuossa ottelutilanteessa, ei vaan kestänyt. Ja otteluhan muuttui ihan erilaiseksi tietysti tässä erässä ton polvivamman jälkeen. Joutui seisomaan ja lyömään siitä ja taisteli silti aika hyvin, mutta suuren taistelijan kipukynnys on nyt sitä luokkaa, että ei pysty ja eikä varmasti ole tarkoitus rikkoa tota polvea lopullisesti. Ei, se on kyllä aidosti niinku, ei taho kunnolla kestää edes tuommoista tuettua kävelyä. Joo, ja eikä tommonen, oliko 106 kiloa painoa, kyllä. Niin kyllä siinä on aika, kun polvi menee, niin kyllä se on vaikea olla. Ja niinku semmoinen etu, kun sä lähdet tuommoista oikeesti raskaan sarjan vastaan. Ja juonnen käänteitä myös tässäkin ottelussa. Kehätuomarin keskeytyksellä loukkaantumisen takia toisessa erässä ajassa 2:27. Ja voittaja on sinisen kulman Daniel Forsberg. Mutta jotenkin Daniel Forsberg ei isosti niinku juhli tätä voittoa. Et ehkä niinku tiesi, että no joo, eikä pidäkään tuulettaa, että kaveri loukkaantuu. Että totta kai sellainen voitto, että kaverit on kunnossa ja päästään vetämään loppuun saakka ihan kunnolla. Joo. Nyt haastattelupiste. Mitä tapahtui? Kerro me, mitä tapahtui? No se mulla alkoi polvi taipumaan. Mitä sä teet sun omasta suorituksesta tänä iltana? Mä olisin voinut vetää tarkemmin, mutta sanotaan, mä tiesin kummonen Sebu on. Mä oon sen kanssa parannut ja mä tiesin sen itse. Moni ei varmaan osannut ajatella ja varmaan ehkä tai kuvitteli, että ja mä oon niin kokenut, että helppo nakki, mutta voin kertoa, että kun ootte ton kokoista äijää vastaan, niin seisotte sen kanssa tuon naamatusta ja se tempo on tohon tahtiin, niin mä oon ihan tyytyväinen mun suoritukseen. Mä en käynyt kertaakaan katolla, vaikka mä tuossa kompuroisin ja muuta vastaavaa.
Se oli vähän niinku David ja Goliat tänään täällä. Daniel, mitä sä haluat sanoa meidän yleisölle tänään? Täällä on aika paljon jengiä. Ihan vitu siisti homma taas, että saatiin näin porukkaa tänne näin. Kiitos kaikille, ketä tänne on tullut. Mitä tapahtuu. Kiitos Daniel! Siinä Daniel, ja niin kuin hän sanoi tuossa, vähän samaa mitä Nikko, Hyvä yleisö. sitten kun on tämmönen iso torni siellä vastassa, niin ei se kivaa ole. Mut kuitenkin tyytyväinen siihen, ja kaverit turkulaisina on myös parranneet. Nyt pidetään